Onks koskaan nähnyt muuten kukkoa livenä? Kukkoa? Tää on sellaista oikeeta kukkoa, joka sanoo kukko kiekuu. Ei niitä kyllä enää ihan nykyään joka päivä näe eikä kuule. No me aloitetaan tää reitti täältä Kuralan kylämäestä, että täällä on aika monenlaisia kotieläimiä. Kuuntelen nyt. Kyllä tää kukko on. Niin ai. Ihan keskellä kaupunkia. Kyllä vaan, keskellä kaupunkia kukko. Täällä on karikukko ja hänen 5 kanaa. Ja sitten meillä on lampaita, hevosia. Enää ei ole lehmiä. Et sitä emännät nyt suree, kun viimeinenkin lehmä lähti. Mutta teillä on nämä kanat kuitenkin. Juu, kanat onkin emäntien sydänkäpysiä. Kukko aina on se, joka syö viimeiseksi. Hän tarjoilee rouville ruuan. Herrasmies. Juu. Eli lampaat ja hevoset pitää laitumet avoimena. Ja kanat on sitten muuten ihmisten ilona. Mikä muuten tämän Kuralan kylämäen idea on? Joo, että tämähän on muinaismuistolailla suojeltu alue, vuonna 1988 suojeltu, koska täältä on löytynyt rautakautisia merkkejä asutuksesta. On tehty koekaivauksia 70-luvulla ja joka ikisessä kaivauksessa paljastui jotain vanhaa. Tällä tontilla on asuttu ihan 1600-luvulta asti sama suku, eli kohmot. Ja se oli, kuulkaa, arkeologia, joka pelasti tämän kylän. Koko mäki oli kaavoitettu 50-luvulta alkaen asunnoiksi. Eli nämä kaikki piti purkaa ja tähän piti tulla lähiö. Silloin kun tähän sitten oltiin jo tilaamassa niitä purkutraktoreita 70-luvulla, niin Helsingin arkeologiat heräs ja tutkijat, niin täällähän paljastui joka ikisessä kaivauksessa jotain vanhaa. Ja kaikkea muutakin, mikä viittaa siihen, että tämä on ollut rautakautinen asuinpaikka. Eli täällä Kuralassa on asuttu rautakaudelta ihan 90-luvulle. Tämä oli ennen tämä Kurala niin kuin niemi, että tuolla toisella puolella on Aurajoki ja tällä puolella on Jaaninoja. Ja Jaaninojahan oli vanhoina aikoina myös purjehduskelpoinen. Eli ihan viikinkin aikanakin tänne on päässyt isoilla purjelaivoilla. Täällä verenpaine laskee. Ja sitä itse asiassa monet asiakkaatkin sanoo, että lapset rauhoittuu. Täällä ei tarvitse pelätä autoja. Lapset saa juosta villinä. Niin välillä pitää emäntien mennä vähän kurittamaankin. Se 50-luvun kotikasvatus on ollut aika hyvä. Niin, että antaa vähän korvatillikkaa vai? Jos oikein emännän auktoriteetilla komentaa, niin kyllä siinä villimpikin lapsi alkaa tottelemaan. Joo. Ihmiset käy sitten ilmeisesti täällä ihmettelemässä mennyttä aikaa. Varsinkin tällä Isokohman pihalla me eletään 40- ja 50-lukua. Vieraat saa tulla kylään meille ja me neuvotaan vaikka ruoanlaitossa. Että jos tekin haluatte oppia tekemään läskisoossia, niin me kyllä sitten opetetaan. Okei, mielenkiintoista.